Raimo on sinnikkäästi muuten kehunut aina näitä Boston-terriereitä, että nyt sieltä on tulossa kovaa porukkaa ja näin se on. Raimo, jos kuka on ollut mallina näille Boston-porukoille ja näyttänyt, että kyllä se Boston-terriereitä se vauhti ja potkko löytyy. Mutta nyt täällä menee vielä Lansterhiilerit, Makkarat Mukolat joukkueen. Ja se oli ilmeisesti Hanna Suominen ja Makkara. Ja nyt lähdetään katsomaan sitten, että voi että kuka tulee maaliin, mennään morjestamaan. Aika käy, kuule meidän säkkiä radalle. Kello käy. Noin nyt menee. Ja se oli ilmeisesti Ankkuri, joka lähti matkaan, elikkä ei ollut. Ei ollutkaan Ankkuri vielä. Oli teltan takana piilossa, eli nyt on Makkara radalla. Suomisen Hanna ja Lansterhiilen Makkara. Se on kyllä nyt sit niin ikään kuin on Makkara ja Mukola, josta tämä Makkara on se emohahmo ja nämä muut on sitten näitä mukuloita. Olisiko näin? No vähän niin kuin katsottajaliitot näyttelyssä täällä katsotaan joukkoja. Nyt katsotaan, että minne mennään. No mennään putkeen. Okei, matka jatkuu. Asiaa on. Silloin kun katsoo, pitää kertoa ulos. Noin. Ja matka Ankkuri. Kristina Pajala ja Luikero. Kilpailussa radalla. Vastakumme joukkue Petsaasuanssa viimeinen koira. Pekka Nunkka. Tuleekin Pia vielä toisen kanssa. Sitten lähtee Emantelin joukkue St. Patrick's ja Lidro. Siinä on sitten Jenni Tietinen ja Pyry, Jano Sievenen Friida, Pekka Halonen ja Neera sekä Markku Lauren ja Solo. Eksrotuinen Viron katuraki alkaa myös valmistautua. Hiilereen Makkaraan Ankkuri osuu meneillään. Täällä vähän putsaillaan, että miten sitä sitten oikein tehdään. Ja Luikero, joka siellä luikertelee. Kieli noin puoli metriä ulkona suusta. Tää on täällä pikkuinen lämmin. Ja sitten on kovaa peliä Bostonista. Ja Boston Terrier-joukkue, jossa Ankkurina itse oikeutetusti Raimo Koskinen ja Pelle. Aloittaa Iiro Johanna Arola, seuraavana Manu Emila Wahlroos, kolmantena osuuden viejänä Noona Irveli Vuola ja sitten Pelle Raimo Koskinen. Ja eka on pois, että se on vaan Aha.